taistelee voittajana Maisenäen Mikko Kiitos, Kiitos, 62. Pituudessa Pauliina Tuomala kolmannella 582 ja se oli hänen täällä. Kataja loppuun 347-80. Näiden kalevakisojen toinen katsoisvoittaja. Ei tuosta nopeudesta ei siinä haittaa varmaan, että kello laitetaan aikaa ja se oli nopea voitto. Näinhän se kilpajuoksussa on. Voittaja, Suomen mestari Sari Keskitalo. Hiäksi fanfaari Marsalkan hopeatorni. Siinä liputkin saavat kyytiä, kun Brykkänen jättää palkintoja. Voittaja, Suomen mestari Mari. Ja pituuspaikalla Elina Sorsa. Oskari Frösen lippuvuorossa. Johanna. Ainoa tämän korkeuden ylittö. Teksti. Taloudellinen, ruumiillinen hyvinvointi. Kiitos. Alkoi 1907 elokuun 3.4. päivänä Tampereella. Ja käynnissä olevien kalevankisojen järjestäjät olemme tehneet parhaamme, antautuneet koko sydämestä. Oskari Frösen. Ja miesten keihänheiton loppukin.
pituuspaikalla Heidi Lindell, käynnissä 5. kierros. 27. Ei parana, sijoitus edelleen 4. Ja nyt hyppuvuoro Noora Pesola. Oskari Rosenilla nyt sitten 2-2-7 toinen hyppy. Tämän päivän Tuomas ja Pronssi ja Timo Tonkunen yleisurheilutiim. Ja hyvä on tämäkin hyppy. Yleisö. Heikki Taneli valmistautumassa 3. yritykseen Suomen ennätystä sivuavasta korkeudesta 2-3-1. Suomen ennätys on sekä Mika Polun että Toni Huikurin nimissä. Tuleeko nyt 3. mini tähän sadakkeeseen? Ei tänä päivänä, mutta tulossa on. Suomen mestari tänä päivänä, Heikki Taneli.